No niin, oletteko te valmiita näkemään jättiläismaailman? Me menemme sinne tänään katselemaan. En ole ikinä käynyt siellä ja tämä on minun ensimmäinen kerta, kun juonnan mitään LPS-ohjelmaa, mutta kyllä tämä varmaan hyvin menee. Vai mitä? No niin, seuratkaa minua, kameramiehet. Vihdoinkin huipulla. Mikäs tämä on? Joku outo homma. Apua. Mitä se tekee? Hui, kauhistus! Se heräsi eloon. Katsokaa nyt, kun painaa tästä, se herää eloon. Hui, kauhistus! Mennään äkkiä pois tuon luota. Mennään vaikka tuonne. Onko tuo joku lehmätilan säiliö? Siis tämä rehusäiliö. Oho, siinä on kissan kuva. Hei, toi on jättimäinen kissanruokapurkki. Nyt minä vasta tajusin. Luulin sitä ensin lehmien lehusäiliöksi. Olenpa minä tyhmä. Niin. Hei, tässä on hyytelöruokaa. Sori, mua ei nyt kyllä haluta ollenkaan. Au. Niin, ai niin, nyt on pääsiäinen. Tuossa on tällainen pääsiäisalus. Mitä noi on? Noi on puhelimen kokoisia ruokia. No, kissa. Hei! Lampi! Jee! Hyi, tämä on limaista kuin mikä, jota ihan kuolaa. Hei! Hei heinää. Tämä sentään on oikeassa koossa. Olipa hyvä. No, jatketaan. Kidokin mennäänpä. Hei, mikä tää on? Oi vitsi, tää on jättiläisomena siis. Ei oikeesti, maailman parasta. Olipa hyvä. Okei, jatketaan. Mikäköhän toi on? Enpä oo nähnyt LPS-maassa. Onhan outo vehje. Ai saa! Tää nakki on hyvä. No, se on jäämysteriksi. Mennäänkö tuonne mieluummin? Hei, siinä on kananmunia. Hei, jättikananmunia. Okei. Mun pitäis varmaan jatkaa jo matkaa. Mikäs tää on? Hei, moi! Moi, mä olen vartija. Ja tiesitkö, että täällä asuu kissa, joka syö sinut varmaan, jos jää tänne pidemmäksi aikaa? Oikeesti! Pois. Joo, hyvää limaista vettä. Hyi kissan ruokaa. Apua!